voi olla levätä. Jos sä oot tuulen yläpuolella, niin siis se pitää haistaa sut. Ja niinpä tietenkin. Okei, joo. Laitetaanpa tähän nyppylälle tota. Ei vittu saatana. Ei vittu. Eiks mä saa tähän sitä? Vittu mä saan tälleen ihme vinoa asennossa sen, mutta... Ei vittu, siitä lähti kyllä hirvee meteli. Ei vittu, siitä lähti kyllä hirvee meteli. Ja sano nyt, et nekin lähti ka... Voi vittu! No voi saatana! Mä ammun sua silti. Perkele. Niin lähti siit! Facepalm. Kyllä tää näkyy sitten pitää tästä tämmöstä jotain ihme meteliä. Voi jumalauta! Ei saatana! Joo, sehän meni hyvin.